Tän kertaisessa haasteessa sun pitää pystyä polttaa 50 kaloria tällä assault bikella, eli ilmavastuspyörällä mahdollisimman nopeasti. Ja jos se tässä pystyt onnistuu, sä nappaat itsellesi hyvän palkinnon tänään. Mut tällä kertaa mulla on täällä yllätysvieraana special guestinä jälleen paikalle tullut Rookeri. Moi. Ja nyt moni miettii, että mitä ihmettä. Yleensä aina, kun meillä on joku semmonen haaste, missä tarvitaan maksimaalista voimaa, niin kaikki aina sanoo, että kutsu nyt se Rookeri paikalle. Mutta tällä kertaa me ei tarvitakaan niinkään voimaa, okei, tarvitaan sitäkin, mutta myös kestävyyttä, koska meidän pitäisi pystyä polttamaan 50 kaloria mahdollisimman nopeasti, niin täytyy sanoa, että mahtava juttu, että äijäkin lähti messiin tähän. Joo, näin. Joo, niin tulla vähän rikkoon rajoja. Että kyllä. Ei ole varsinaisesti meikäläisen niin leipäpuu, mutta ei muuta kuin syvään päähän vaan. No se on nimenomaan. Ja samalla tavalla ihmiset, kun lähtee näihin haasteisiin, heittäytyy osallistujat, niin myös tässäkin hieno osoitus siinä, että aina ei tarvitse olla silleen, että on semmonen, että hei, mä oon tässä aivan mestari, vaan voi lähteä rohkeasti kokeilemaan. Ja täytyy sanoa, että mielenkiinnolla tuun odottaa, että mitenkä Rookeri tulee tällä sotkemaan. Ja palkinnot näistä tulee tänään menemään niin, että mun tuloksen, jos rikkoot sä assault-paikissa, nappaa itselleen 20. Rookerin tuloksen, jos onnistuu päihittää, lähtee 50. Junnuille tehdään silleen, että kun meillä ei oo ketään junnu, joka tekisi tämän päivän pohjatuloksen, kovin junnu tulee nappaa itselleen 20. Sekä sitten naisille, Henna on myös puolikuntoinen, ei lähde tänään tällä tekemään, joten tehdään silleen, että kovin nainen tänään nappaa itselleen 50, jos saadaan tarpeeksi osallistujia. Jos on vaan muutama nainen, niin vaihdetaan se 20. Mut pidemmittä puheitta lähdetään sotkemaan ja katsotaan, minkälaisia tuloksia me saadaan tänä oikein aikaa. Ja tästäkin haasteesta huueltiin taas etukäteen Instagramista, joten jos haluat tietää mitä, missä, milloinkin tapahtuu, ota Instagramin seurantaa. Tässä mietittiin, että riittääkö tässä satulassa korkeus. Rookerin polvet kolisee koko ajan tonne ohjaustankoon, mutta ne on pikkuvikoja, helppo korjata. Ensimmäinen haastehan on siinä, että mitä PTV syniin, niin Toni oikein tuumaa, kun vetää ihan solmuun tää, kun 160 kiloa pyllähtää tähän satulan päälle, niin paikoillanne! Valmiit! Sekuntia. Jumalan kautta, se on kova. Ei tunnu missään. Eikä tunnu missään. 46 sekuntia. Kova. Niin kuin näkyy, niin tää on todella raskas. Tää on todella piinaava. Tää on niinku, no, Rookeri voi kuvailla, minkälainen setti tää on vai? Toivottavasti tätä uusita ottoa ihan. No niin, se oli tämän päivän aerobinen sitten Rookerille tässä. Mä lähden nyt tekemään kanssa oman tuloksen. Täytyy sanoa, että 46 sekka on tosi kova. N, Y, T. Nyt! Minuutti 33. Ai vittu. Ihan helvetin persistä. Minuutti. Tää on vähän kuin katsoa sen maratonin jälkeen. Siis tää on ihan helvetin raskas. Ai. Valmiit. Nyt. Kaloria. 20 kaloria. Tää luovuta. Älä luovuta. Puolet on täynnä. Enää 25 kaloria. Painaa.
painaa sivulla. Enää 20 lomaa. Älä luovuta. En mä voinu. Älä luovuta. Se on niin väki. 31 kaloria on kasassa. 19 kaloria enää. Enää 5 kaloria. Nyt kaikki peli. Kaikki peli. Ja siellä hyvä. 50 kaloria. Se oli äsken. Aika on 3 minuuttia. Joo. 10 sekuntia. No niin. Mitä sitten? Kamera ei ollut päällä, otetaan uudestaan. No niin, meikäläinenkin rupeaa pikkuhiljaa olemaan elävien kirjoissa. Ainakin jossain mallin, mutta onneksi Rogeri hoitaa. Mies ei ole lehtinyt yhtään missään. Täytyy sanoa, että helkkarin kova äijä oikeesti. Nyt ei ole pelkästään enää sitä, että jätkältä löytyy voimaa, vaan käykää testaaksesti itse tää. Paikoillanne valmiit ja hep! Sitten! Petoja! Hyvä! Nyt on kovat tehot ainakin tietä. Kannustakaa tähän mennä! Sä viet sen mun ajan, sä viet sen! 40 kaloria! 40 kaloria! Sokke, jaksaa, sokke! Jaksaa. Minuutti 15 sekkaa! Sä lähestyt mun tulosta! 43, minuutti 20! Hei kaikki sinne, 5 kaloria! 5 kaloria, minuutti 27! Käsiä avuksi! Vielä 2 kaloria, kaksi nyt kaloria. Ja 1 kalori! Hyvä. Se on siinä. Ei mihin. Ai. Se. Yli 10 sekuntia. Ja 46. Ei kauaksi. Ei kyllä kova. Ei, mutta helvetin lähellä. Itellä meni se. Alku meni yllättävän lujaa, mutta sitten vähän niinku rupesi tulee seinä vastaan, niin se hidastuu niin paljon, mutta ei vaan, joo, vaan mihinkään. Ei. Että. Joo, ei löydy enää sellaista pontta kiihdyttää, että loppuaika menee siihen keskittymiseen, että pystyy pitämään sen vaan yllä. Kyllä. Mut tosi kova. Tosi kova. Joo, mä huilaan tossa sivussa vähän aikaa. Kiitos äijä. Meikäläinen oli se 15 minuuttia kanveissa tuolla paskalla kitkin tuonne pyörimään ottamaan ja ambulanssikin taas käydä tässä näin. No niin, meillä on saapunut ensimmäinen naisosanottaja ja tehdään silleen, että naisinakin 20 kaloria pitää pystyä polttaa. Oot sä niin kovaa sporttailemaan? On. Mitä, onko joku tietty laji, mitä sä harrastat vai? Joo, yleisurheilua. Ai, sä tulet ole kyllä tässä kovaa. Mikä sun laji on, onko joku tietty? Pikajuoksu. No sä voit olla, se tukee tätä aika hyvin. Minkälaisia matkoja pikajuoksu? 100 metriä, 200 metriä. Mikä on sen ennätys? Tai kumpi sulla on parempi, 100 vai 200? Kyllä 100 on parempi, että 12, kunhan 40. Juossuet. Aika kovaa. No nyt tulee mielenkiintoinen mittelö. 3, 2, 1, matkaa! Sitten, sot! Sieltä, 20 kaloria. Plus tää ylös meijä laittaa. Hyvä. Pidä liikkeessä. Puoliväli sieltä. Just näin. Nyt alkaa taistelu. 13 kaloria. 7 hakee. 3 kaloria! Nyt! Sieltä! Ja viimeinen kakkonen! Kaikki sinne! Anna mennä! Viimeiset pois! Ja 1 kalori! Painat! Ja viimeinen kalori! Se on siinä! Jumalan kautta miten kova! Tää on kyllä oikeesti, tää on raskasta! Minkälainen setti tää oli? Rankka. Joo. 10 meni silleen ihan jees, mutta kyllä se vikat 10 rankkaa. Se on sama, mäkin sanoin, että se alku menee ihan ok, mutta sitten kun rupes tulee tavallaan itselle se seinä vastaan, tuntuu, että se hidastuu ja ei mihinkään, mutta tosi kova. Yes. 20 € lähtee sulle matkaa. Kiitos. Tosi kova. Ei muuta kuin parpileffa kattoo. Yes. Joo, eli seuraavaksi junnujen vuoro ja junnujen pitää saada se 20 kaloria täyteen maailman nopeasti. Paikoillanne valmiit ja vetoja. Hyvä. 12 kaloria, 14 kaloria, 17 kaloria, 20 kaloria, hyvä.
24. Siinä oli hyvä pohja junnuille. No niin, sitten lähtee seuraava sankari kokeilee 50 kaloria. Mikäs äijän nimi on? Toukola Juha. Toukola Juha. Ootsä koskaan aikaisemmin tämmöisellä vetänyt? No ei tämmöisellä, missä saa käsilläkin vispata. Tää varmaan auttaa jo. Ja 50 kaloria lähdetään kokeilemaan. Sitten kun oot valmis, niin mä lähetän sut matkaan ja sotketaan niin lujaa kuin vaan lähtee. 3, 2, 1 ja matkaa! Ja sieltä! Ottaen! 50 kaloria kohti mennään! Hyvän näköisesti! Hengität ja pidät liikkeessä sen, liikkeessä sen, liikkeessä! Kädet ja jalat tekee hommia! Mennä! 15 kaloria täynnä! Pidät liikkeessä! Koko ajan vähenee! Ja niin kuin näkyy, se on tuskasta! Jossain kohtaa rupee tulemaan seinä vastaan, mutta siitä ei väliltä vaan antaa mennä! Koko ajan oot lähempänä! Jatkuvasti palaa! Ei tällä kyllä mitään. Meneekö vielä? 32 kaloria poltettu ja tosi kovaa kuitenkin. Kovasti taisteltu. No niin, sit meillä lähtee testaa Eelis. Äijä penkkas, käänti rengasta ja nyt lähdetään sitten assaultbike kimppuun. Ja Eelis menee tänään kanssa tuossa junnuissa. Eli 20 kaloria mahdollisimman nopeasti. Oletko koskaan tehnyt tämmösen? En ole ikinä. No mutta nyt kerta se on ensimmäinenkin. Joo. Ja meillä oli pohjatulos tänään 24 sekuntia. Sen alle kun meet, niin oot tämän päivän kärki. N, Y, T, nyt! Nyt mennään kovaa! Tälleen näin! Ai ai, 10 kaloria täältä! 12, 13, 14! Vittu se sammuu! Kone sammuu! Tää meni liian kovaa! Ei tätä... Batteri irtos! Me oltiin ihan kärkivauhissa. Oli hyvä lämmittely. Otetaan uusinta otto vaan. Otat sen lämmittelynä. Otat sen harjoituksen kannalta. Nyt mä sanoin, että me ollaan saatu kunnon tekijä tänne paikalle. Naisillehan on ollut, että pitäisi 20 kaloria polttaa mahdollisimman nopeasti. Mutta mä tarjoan täällä mahdollisuuksia niin sanottuun suureen rahaan. Eli jos 20 kaloria polttaa mahdollisimman nopeasti naisena, mahdollisuus voittaa 20. Mutta jos haluat jatkaa siitä 50 kaloria ja voittaa mun tuloksen, saat 50. Mikä sun tulos? Minuutti 33. Elikkä sä voit tehdä pelkästään sen naisten, mutta jos sille tuntuu ja hyvälle menee, niin annat mennä vaan. Ja jos saat 50 kaloria poltettua nopeammin kuin mä, niin sä pystyt voittaa sen 50€ itsellesi. Onko sulla joku laji, mitä sä harrastat? Tules. No niin, mä arvasin. Nyt täällä on kovaa. Onko tää tuttu laite sulle? No joo. Eri merkkisenä, mutta kyllä. Onko koskaan kokeillut tehdä silleen, että niinku jotakin tän tyylistä? No en nyt hetkeä oo. On ollut vähän kuntoutusta, mutta... No mut lähdetään kokeilemaan! Nyt me ollaan saatu tänne selvästi tekijä crossfittia harrastaa. Ei oo niin sanotusti pappia kyvissä ensimmäistä kertaa tällä tekemässä, niin... Mitä sä Rokeri heität? 20 kaloria pitää polttaa, niin heitä, että minkälaista aikaa meillä on odotettavissa. Joku tommonen 30 sekuntia. 30 sekuntia? Se olisi aika kovaa. Sanotaan, että jos alle minuuttiin teet, niin laitetaan 20. Ja sitten jos haluat jatkaa, sille tuntuu, pistät 50 kaloria alle mun tulokseni, niin 50€ laitetaan matkaan. 3, 2, 1, matkaan! Ja sieltä! No niin, kannustakaa tähän! Kovasti vedät! 20 kaloria pidätte mielessä! 20 kaloria mielessä! Keskity! Me ollaan 8 kalorissa ja aika ei mennyt paljon mitään, nyt mennä! Tietää! 13 kaloria ja 30 sekuntia mennyt! Helvetin kova tekijä kyseessä! 17 kaloria! 18! 20! 44 sekuntia! Edelläkö tähän vai mennään vielä? Todella kovaa. Se meni heittämällä alle siihen minuuttiin. Ja kun mä sanoin, että jos saa alle minuuttiin, sä saat 20€ nappaa. Sä nappasit 20€. Mitä sanot, niin jos olisi pitänyt minuutti sotkea, niin olisiko ollut tällä vauhdilla semmonen, että olisi niinku oikeesti olisi menty niin limiteille, että olisi pitänyt lopettaa, vai olisiko voinut mennä taistelemalla? No ehkä olisi voinut. Pitäis vaan
mennä kisaryhmäreeneihin tuossa puolen tunnin päästä. Niin... No mut hei, sä voit sanoa kisaryhmäläisille, että kattokaa kanavalta Jussi Vilkkilä tää suoritus, tehkää parempi. Millä crossfit-salilla sä käy treenaamassa? 400. No niin, sitten. 400 terveisiä, teillä on kova mimmi siellä kuvioissa, siinä 20 ja tosi hyvä. Yes. Nyt meillä lähtee ensimmäinen tällainen junioreista junioreiden sarja. Eli me on jaettu nyt tätä vähän siten, että meillä on vähän nuorempia junnuja, sitten on alle 18-vuotiaita, sitten on miehet ja naiset. Eli jokainen pääsee kokeilemaan, koska tää on kuitenkin suhteessa vähän niin kuin siihen voimaan ja muuhun, että minkälaista tulosta pystytään lähteä hakemaan, niin 20 kaloria niin nopeasti kuin pystyt tekemään. Onko äijä ennen tehnyt tämmöisellä tai harrastat sä jotakin, mikä voisi tukea tämän kaltaista tekemistä? No jalkapalloa ja joskus sänkyä. Sä pelaat futista? Joo. Joo. No niin, nyt futari näyttää, että miten lähtee. Sitten mä lasken täältä ja lähetään 3, 2, 1, matkaa! Ja sitten sieltä täysiä! Kaikki sinne, kaikki sinne! Sotke, nyt on kova tahti! Ja minuutti 4, todella kovaa, todella kovaa. Täytyy sanoa, että futari tuli ja näytti. Mille sä sanot toi suoritus, oliks rankka? Oli se. No niin, mut tosi kova, tohon noin. Se on tän hetken kärkitulos. Kilpailija valmiina. Paikoillaan ne valmiit ja hep! No niin, sitten hyvää sieltä. Hyvää, täysiä, niin kovaa voit sitä vaan pystyt, anna mennä. Yksi kalori, sieltä. Helkkari kova. Hyvä. Tohon no. Oliko raskas? Joo. Meillä on saapunut nytten seuraava daami lauteille, meidän keihään heittäjä. Mitä sanot tämmöisestä assault-paikista? Ootko tämmöisellä koskaan tehnyt? En oo aikaisemmin tehnyt, että tää nyt tulee ensimmäistä kertaa testattua. No niin. Ja 20 kaloria pitäisi yrittää polttaa. Ja miten sulla on muuten keihäs ennätys? Paljonko sulla on? Naisten keihäällä 42 metriä. 42 metriä? Joo. Se on kovaa. 42 metriä naisten keihäällä ja assault paikilla lähdetään alle minuuttia tavoittelemaan. Ja kun oot valmis, niin lähtee 3, 2, 1, matkaa! Kymmenen, alat mennä! 12. 13. 14. 15.5. 16. 17.3. 2. Ja viimeinen. Se on siinä. Jussi, mikä haastaa aika? Minuutti 2 sekuntia. Ei, Minuutti kaksi. Mut se oli, siis ei vitsit. Se oli niin lähellä. 2 sekunnin päässä, se oli oikeesti helkkarin lähellä. No niin, ja sitten meidän lähtee seuraava junnu. Ja tosiaan minuutti 4 pitää rikkoa. Me tehtiin silleen, että vähän vielä nuorimmille otettiin oma aika. Ja siinä on pohjat minuutti 4. Niin jos alle sen päästään, niin oot 20 eurossa kiinni. Ja ootko valmis? 20 kaloria lähdetään polttaa. No niin, äijät, kannustakaapas kaveria. Niin 3, 2, 1, matkaa! Just näin. Hyvä. Täysiä. Just näin. Samanlaisena vaan pidät se. Tämmösenä näin. Eikö oo kova setti? Oh. Joo, mut tosi kovaa. Kohtaa se 10 täynnä. 10kin on jo kovaa. Hyvä näin. Ja näin me on saatu tää haaste tältä erää pakettiin. Ja täytyy sanoa, että tää oli kyllä äärettömän kova setti. Minkälainen haaste tää oikein tänään oli? Tää on vähän nyt susilammasten vaatteissa. Näyttää tosi iisiltä, mutta sitä voi mennä kokeilemaan. Ja sitten täällä meillä on alle 18-vuotiaiden sarjasta ykkönen. Ja tästä lähtee 20 äijälle matkaa. Todella kova suoritus. Kova. Mitä sanot suorituksesta? Oliko hapokas setti? Olen aika helvetin hapokasta. Kyllä, mutta tosi kovaa äijä veti. Helkkarin kova. Ja tässä meillä on kaikista nuorimpien junnusarjan voittaja, meidän futari, joka teki tosi kovan tuloksen. Lähtee 20 äijälle matkaa. Tästä näin. Todella kova suoritus. Tossa noin. Ei muuta kuin laitaas kättä yhteen äijälle. Todella kova.
No niin, ja täällä on meillä tää Eelis, joka kävi vetämässä todella kovaan suorituksen. Meillä tuli tuohon koneeseen kun tekninen häiriö ja muutama sekunti ennen maaliin pääsyä kone veti oikosulkuun, mutta sulla oli sen verran kovaa tahti, että sä olisit kyllä tehnyt siihen pohja kärki tuloksen. Me halutaan palkita sut kuitenkin, koska äijä veti sen verran kovaa, pistää 20 jätkälle matkaa. Ja hei, heittäkääs tähän alle kommenttia, minkälaista tulosta olette saanut tällä tehtyä. 50 kaloria kun poltettu, äijät, paljonko olette pystynyt tekemään, sekä sitten nuoremmat ja naiset 20 kaloria, minkälaisia tuloksia olette saanut tähän tehtyä. Iso kiitos taas Rokerille, niin kuin sanoin, äijä todistaa täällä, että pelkästään iso koko ja se, että oletetaan, että nostaa isoja painoja ja aina kun tarvitaan maksimaalista voimaa, sanotaan kutsukaa Roger paikalle. Mutta jos me tarvitaan tämmöstä, missä pitää olla myös kestävyyttä, ei voi hyytyä heti, niin äijä näyttää ja rikkoo näitä rajoja, niin että myös isoin kaveri pystyy suorittamaan tosi kovaa. Niin kuin mä aina sanonut, että ei toi puntinosto vielä mitään, mutta sit kun rupeaa rikkoa rajoja näissä aerobissa lajeissa, niin sit tajuaa, että urheilu oikeesti on. Näihin sanoihin päätetään tää video. Se on morjes! Morjes!